pistetään. Pikkasen hiljaisemmalla. Jep, tällainen mikseri tuli studioon ja vähän muutosta. Mä ajattelin sen ekaksi laittaa tähän näin, missä toi vanha mikseri, nyt se vanha mikseri on tuolla nurkassa. Mä sitäkin pitää hyödyntää, mutta kun tähän ei oikeesti tähän pöytään, niin enää mahdu yhtään mitään. Pitää odotella, kun tulee ne lisäpöydät, sitten mä saan ton ison mikserin tuolta käyttöön sitten ja myöskin, niin sit saa lisätty vähän miksereitä lisää. Se on aina paras, kun paljon miksereitä. Pitää olla paljon miksereitä. Menee vähän punaiselle, mutta ei se mitään. Tuosta noin. Kokeillaan nyt, mä en ole vielä kokeillut tätä taustaluuppia, kun laitetaan tuosta power-nappulaa, nyt se rupeaa lukeilemaan siellä. Tässä kesti vähän aikaa ymmärtää, mitä tää logiikka menee tässä, mutta kyllä se sit tuli. Tää on noin hiljaiseksi. Oh, it's working! Nyt se tulee tuolta meidän hienosta multiplay-musiikkilaitteesta. Sehän se tulee valtavalla voimalla, mutta... Tai se tulee ihan hissukseen. Tää biisi kertoo hyvin siitä, kuinka hyvin tää toimii! Kyllä se vaan verkkaa. Meidän taustaluppi. Oh. Minulla on tämmönen vammaiskäsi tässä näin. Sillä mä en pysty oikein tekemään. Mä yritän kyllä. Tää on just semmosessa hankalassa kohta, että se... Noin. Nyt mä saan sen. Vaihdetaan biisiä. Maanantai-biitti tulee. Mehu hetken taustaluuppeja. Rullaa. Tuo on se fiilis, kun toi toimii. Joo, ja nyt kuuluu myöskin noista kuulottimista, jotka tulee tuolta virelessinä tänne. Sitten tämä tulee uutuutena meidän studioon. Tämmönen, mikä yleensä käytetään kännyköissä, tämmönen Bluetooth korvanappi juttu systeemi. Siinä on mikrofoni mukana, niin sitä voisi hyödyntää jotenkin, keksiä hyvän tarkoituksen sille. Mutta niin se musiikki vaan soi. Kaikki on onnellisia ja 4 suoritinta, niin siellä vaan pyörii. Vähän tärisee käsi. Darra. Jatketaan harjoituksia.